Joo, tässä nyt... Tässä putsataan sitä Sony Braviaa, mikä tuli silloin 2 kaljan hinnalla mulle. Vuodelta 2005 tää oli, eikö ollut? 2005, joo. Uskomattoman siistissä kunnossa. On. Siinä oli vaan niinku pölyä oli kerääntynyt tähän tuulettimeen, mikä on muuten aika äänetön myöskin. Se johtuu siitä, että se on niin iso. Mut tuntuu, että on termostaatti ohjattu. Että käy vaan silloin, kun tulee kuumat paikka. Joo, joo. Ei se muuten käynyt silloin joo, kun ihan siinä loppuvaiheella, kun mä testasin tätä. Mm. Tällaiselta näyttää Sony Bravia vuonna 2005. Tämmöstä tekniikkaa oli vielä silloin olemassa. Ei taida, niin ei taida enää. Emolevyt on suunnilleen tämmönen postikortti ja vähän isompi. Virtalähde on suunnilleen tän kokoinen. Aivan. Pieni räipäle. Ja nyt kun ajatellaan, että poveri on tossa. Niin tämä on nyt niinku... Tässä on oikeastaan kaikki ohjaus. Kaikki ohjataan tuonne emolevylle. Näin lähtee poveri. Propellista kaikki mahdollinen pois. Kyllä, kyllä. Mä jo ajattelin, että tuolla takalevynä siellä olisi ollut tota jonkunnäköinen kytketäkaavio tai joku niin kuin vanhoissa televisioissa oli aina kun avasi takapoksin, niin siellähän oli aina se paperi, missä oli kaikki tiedot ylhäällä. Niin. Joo, tässä ei nyt ihan olla vielä siinä, mutta tää on vielä huolettavissa. Esimerkiksi tämän pystyy tämän tunerin päivittämään tuosta uuteen, jos haluaa. Jos vaikka, en nyt usko, että toi emolevy tukee, mutta mahdollista se olisi. Virtalähteen. Siinä oli se konkkio. Pääkondensaattoritkin, ne on aivan erinomaisessa kunnossa. Ei yhtään ole nuppiturvoksi. Ei oo. Siis se on, niinku sen näkee sellaisia, kun toi nousee vähän tosta. Joo. Eikä se silloinkaan vielä, niin kun kato nyt, tää on sitä japanilaista korkealaatuista työtä. Paneeli, tai noin paneelit, kun noi komponentit oli tämmösiä ja on ne vieläkin. Tehovastukset on ihan valkoisia. Joo, siellä ei oo hirveesti käynyt mitään. Oho, mä en näyttänyt. Kelat on kirkkaan kuparin värisiä. Todella hienossa kunnossa. Joo. Ikäiseksi. Laitetaan vähän valoa. Nyt laitetaan tämä mölytuosa kiinni. Omaiset on nähneet ja kuulleet. Tuossa toi. Mä en uskaltanut mennä tonne imuroimaan, niin Kari sai tehdä sit sen. Nyt katsotaan, että kaikki on kiinni. Puhuttiin tästä antistaattisesta sähköstä, että minkälaiseen psykoosiin jengi on mennyt siitä. Niin me ollaan täällä tällaisella kangasmaton päällä sukkasilteen, eikä meillä ole minkäännäköisiä suojavarusteita sen takia, että tota, jos tämä nyt kosahtaa siitä, niin sitten sanon, että joo, voititte vedon, mutta kun ollaan siitä ihan 100% varmoja, että ei muuten kosahta. Oi joo, ei. Tämä olikin hienosti. Piuha, mikä menee liittimeen, on tyylikkäästi nippusiteellä sidottu, jotta piuha ei pääse kulkemaan eikä heilumaan. Mitäs tähän voi lisätä, kun siinä selkeästi on yksi paikka? Siinä voi olla jo joku toisessa versiossa oleva joku lisäominaisuus, niin saattaa olla. Tämä oli varmaan kyllä se parempi versio, että saattaa jopa olla, että tuossa oli huonompi asia. Tämähän oli se lippulaiva. Niitä oli kaksi. Näitä oli, ja toinen oli 32-tuumainen. Tämä on hieno elektroniikka. Monimutkaista, mutta... Tämä siis, kun katsoo, niin eipä se hirveän monimutkaista ole. Joo, no silloin niin kuin, jos huolto-ohjeita alkaa tutkimaan ja huoltaa laitetta, niin täytyy tietää, mitä tekee. Kyllä. Mutta Johnissa on niin hyvät huolto-ohjeet tähän aikaan. Ja sitten kun tästä näkee, että on huolettavissa. Kyllä. Täällä on nämä komponentit irrotettavia ja näissä pystyy juottamaan uudelleen. Ja... Virtalähde on helppo ottaa irti, tarvii 2 ruuvia irrottaa. Pelti pois ja piirilevy on muutaman liittimen takana. Joo. Ja sitten kun katsoo muutenkin näitä vesamountteja, niin nämä on sellaisia, niin kuin, että on tiedetty, että televisiolla on paino. Kyllä, kyllä. Tänä päivänä ne on niin ohutta muovia. Oh. Ei taida metalli olla enää missään laittaa. Ja lustakin on
vaikka ottaa takalevyn pois, niin jalusta ei tarvitse irrottaa, se on ja pysyy siinä. Joo, se ei tule tielle. Mutta sitten tässä on kyllä sekin, tässähän on niinku soundbaari ikään kuin tässä no. alhaalla. Mutta tämäkin malli oli helppo huoltaa just sen takia, kun jalusta pysyy tässä, niin työpöydällä, niin telkkari voi olla ihan siinä ja mitataan tässä takana ja peili on toisella puolella, niin näkee mitä tekee. Niin, aivan. Tämä on hyvin tuttu. Siinä tuli niin oikein ammattimainen neuvo, että se peilisysteemi muuten kyllähän se tuli. Ei tarvitse kurkkia sieltä nurkan takaa, että onko se sininen. Ei silleen niin kuin mä tein sen levykäseman kanssa silloin joskus, että vähän palo. Joo. Ja kaiuttimetkin on. No tässä on kotelossa kuitenkin tilaa, että nämä ei ole suljettu niin kuin Samsung sulkee. Se on pienempiä muovirasia ja sitten möly tulee alaspäin. Joo, näissä tulee eteen. Joo. Ja, mutta sitten niin kuin tämä kotelon tilavuus on käytettävissä siinä. Olisi kyllä mielenkiintoista nähdä tämänkin laitteen sisältä. Kohta me ollaan siinä vaiheessa, kun tähän tulee uusi, niin sitten tätäkin voi katsoa. Niin pienet lillerot tuolla. On. Tämä on 2012, tämäkin on vanha, mutta siihen aikaan mentiin jo siihen koneellistettuun juottamiseen. Se on nähty ja todettu toimivaksi. Eiköhän laiteta kansi kiinni, kun omaiset on nähnyt. Ja saatetaan hänet sitten rauhaan. Mä otan vähän vielä sieltä, siellä oli vapaa-pölyä. Missä? Tuossa tuolla noin. Mä nappaan niistä vielä virrat, kun pölyt pois. Eipä ole mitään ihmettä, nehän on P-musteet. Ei, kato, se on kaiuttimen takana. No niin, no ei siinä sitten. No tossa on ehkä vähän. Joo, mutta se on ulkopuolella. Onko sekin pehmonen? Ei. Se on ulkopuolella. No. Se on ulkopuolella, sen voi siellä sitten, mutta mä ajattelin, että sisäpuolella. No niin, tuommoinen se sitten on se. Ja tässähän oli kaikki 20-50 000 ruuvia. Ja kaikki on muuten samankokoisia. Täällä oli neljä erilaista, mitkä näihin menee, joo. Nämä on ainut, mitkä niinku on sellaisia. Ja nekin muuten varmaan otetaan pois silloin, kun tehdään Vesa. Eikä oteta. Vesalle on tyhjät paikat, joo. Eikä tämä ei mene seinälle mulla. Tämä on liian paksu ja liian vanha tekniikka siihen, että tämä menee niihin retrolaitteisiin vaan. Mä käytän vanhoja vehkeitä tässä. Commodorelle tähän mietin vähän. Mut vielä sun pitäisi saada sitten ihan semmoinen 21-tuumainen Saloran 4x3 väritelkkari. Niin pitäisi. Tiikkipinnalla. Niin korjataan semmoinen, jos sä löydät. Se oli korjataan hienoa kuntoa. Se vie paljon tiloa. Semmoinen CRT, kyllä se olisi ihan kuvaputki on kuvaputki. Se, mitä mä en huomannut aikaisemmassa esittelyvideossa, niin tässä on vielä niin kuin nämä muovitkin tallella. Joo. Siis nämä voi ottaa pois, mutta ei me nyt oteta niitä pois. Ne voi ottaa. Siis 2005. Nämä vastaa suunnilleen sitä, kun käy ostamassa käytetyn auton, missä penkkien päällä on muovisuojukset. Joo, tuossa tulee toi päiväys. 11.2005. Oho. On siinä muutama kuukausi, mutta ei tätä ole niin paljon käytetty. Se olisi hienoa, jos olisi joku semmoinen, mistä näkisi tämän kokonaisen apteimajan, että kuinka paljon tätä on kyllä käytetty. Kyllä siellä on, kun vaan... Mulla ei ole kaukosäädintä. Muistaa. Mut muistatko, saako sen sivupaneelista painikkeista? Onko mä sama... muistan, että tämä on malli, missä on menut ja kaikki niin on. Lokot. On. Kaikki toiminnat pystyy tekemään. Joo, niin pystyy. Ja... Sonissa ei tarvi. Muistaakseni menunäppäintä painetaan se 10 sekuntia suunnilleen, niin tulee sitten huoltovalikko. Okei. Ja tässä ei ollut, nyt kun huomattiin, niin siellä ei ole toista tuuletinta, se tuuletin on vaan tuossa. Ja se puhaltaa nimenomaan ulos, ei sisään. Joo. Okei. No niin, eiköhän aleta ruuvaa. Joo, se oli siinä sitten. Tämmönen. Täältä. Vain 400 euroa tunti. Kyllä, kaikki on maksettu. Kyllä.